Mä lehden luin, aamulla jo huomasin. On uutispäivä parempi kuin pitkiin aikoihin. Mä lehden luin, työttömyyttä Peräpohjolassa eniten koko EU:ssa. Valtiolla tyhjä kassa kuten ennenkin. Palkat laskee, verot nousee, sähkökin laitettiin. Nyt kyttämään varttitunnin sykkeellä. Kaikki hyvin menee, herrat nauraa Helsingin ja tiimi Business Finland. Se vaan palkkaa lisää johtajia, jopa 22, millähän rahalla tämäkin maksetaan. Mitä näen suurilla sinisillä silmilläni Ähtärin eläintarha myytiin eurolla ja tännekin etsitään uutta yrittäjää jälleen lypsettäväksi. Pandat lähetettiin takaisin Kinaan, Pyri ja Lumi syönyt bambua kotonaan. Nyt välähti! Miten saadaan Nefin talous elämään? Laitetaan eduskunnan täysistunnot nyt tyhjänä olevaan eläintarhaa. Yes, yeah! Saatiin taas kohu aikaan, kun ministeri palkkas Avustajaksi! poikansa. Ja samasta puolueesta löytyi vielä 4 muutakin lähisukulaista. Näin sitä työtä syntyy Suomessa. Vaikka virallisesti tahdomme olla hyvinvointivaltio ja hoitaa kansaakin hyvinvointialueilla keksien uusia veroja ja maksuja hallinnon tarpeisiin. Maassa kaatuu pikkufirmoja kuin heinäkuussa heinän teon aikana. Sosialisoiden yksityinen omaisuus konkurssien kautta. Eronnut hyvinvointialueen johtaja saa ison erorahan. Yli 100 miljoonan euron tappiot tehnyt hyvinvointialue maksaa pomolleen isot verorahat. Tollet aloitti työssään 3 vuotta sitten, jolloin hänen kuukausipalkkansa oli 15 000 euroa. Sen jälkeen palkka on noussut muutamia satoja euroja. Keskisuomalainen laski, että Tollet saa erossa noin 140 000 euron potin. Eikä tästä ole kauaa aikaa, kun saatiin yksi ydinvoimala atomia pyörittämään. Hinta budjetissa työn alkaessa oli 5,8 miljardia euroa. Mutta kun laitos saatiin valmiiksi, oli hintalappu jo vähän vaille 20 miljardia. Aikataulusta viivästyttiin 14 vuotta ja lypsettiin 14,2 miljardia jälkilypsynä, joo. Mutta on meillä vielä yksi bisnes, se on laivabisnes. Jäämurtaja myytiin tusina Amerikkaan, tosin näistä tehdään Suomessa. Sen 4! Ja loput tehdään Amerikan mantereella. Työllisyyttä hehkutetaan maassa käyntiin kuin Vanhaa valamettia! maatilan konevarastossa. Maailman suurin laiva on Icon of the Seas, joka on risteilyalus. Sitä seuraa identtinen sisaraluksensa Star of the Seas, joka myös on maailman suurin ja rakennettiin Turun telakalla. Varustamon laivat tekevät risteilyjä pääasiassa Karibialla, Välimerellä ja Alaskassa. Varustamo järjestää myös kausittaisia risteilyjä muun muassa ehkäpä Itämerellä joskus. Mutta ei se meitä koske. Laitettiin sitä ministerikin tutkiin Turun telakka ja sieltähän löydettiin tusina ukrainalaisia. Ja tästähän ministeri suoristi kravattinsa ja kielsi ehdottomasti työsopimusten loukkaukset. Niin ydinvoimaa rakennettiin 5 euron tuntipalkoilla. Olihan sitä silloinkin työehtosopimukset, mutta nämä kierrettiin. Siinä sen kummempaa ollut. Kokoushuoneen pomo, jolla laaja imperiumi. Olet irtisanottu! Huudosta Washingtonin ylpeyteen hän rakensi torneja, kasinoita ja globaaleja hotelleja. Samalla kun Brandon kompastelee kuin olisi unohtanut kellot. Puhutaan muutama sana ostovoimasta. Maassa Peräpohjollaan sitä ei ole. Ostovoima vieti hallinnon toimesta. Verotettiin ennätykset ja tunnettiin ne berjärittäjä. Täällä Kuujalassa! Tarviks se rahaa? Apiuta ja verrappa ja kela jätä eläkuoneja! Mengellä kalipelle, mutta ei huusjalle kans, joo. Komivitsallisesti lilistämän maksun ihan puutta ja ollut puutta korratorra kriisidal perinteisesti. Tidehte aika tutten Panaman tohalla saare. Permuja ja Kaitan saare. Kostahan merottaja ja huolintu tajuaa. Attikkas jäkkäsi klauska voita vielä kansavat taisaa. Kaisa ostais Jussi tai darropuksella tapettaa se paikassa skenissä uusivan tajustajia ja viraskoja tällä riittää. Voitaisiinko hallenkua tementää? Jävän niitä nyt vaikka miinuskoulusti rinta kausantia. Älesi kun tässä iveää. Et oikeeti silti myöhemmin. Ruumiko sen muppaa? Ei mitään jos komporin mulla ja iva hennetä. Mä lehden loin.
Työttömyyttä perä Pohjolassa eniten koko EUssa. Valtiolla tyhjä kassa kuten ennenkin. Palkat laskee, verot nousee, sähkökin laitettiin nytkyttämään varttitunnin sykkeellä. Kaikki hyvin menee, herrat nauraa Helsingin ja tiimi Business Finland. Se vaan palkkaa lisää johtajia jopa 22. Millähän rahalla tämäkin maksetaan? Nerokaimiste haruaa rahan, me täällä rahat tiitä täällä juhlitaan lampakaa rahan. Me täällä perä Porjolo. Eurel go entresse.